No niin, kertokaapa mihinkä ollaan menossa. Ei mitään, ei ole tuolla tuolille varmaan. Pinja, kerro. Kohta tuoliin me ollaan menossa punaiselle ristille. Mikä tämä on? Siinä on tuoli, että saa jostain jalaa kapattua. Mitä sille on tapahtunut? No, pojat vähän veikkasi sitä, että latina olisi purrut sen, mutta minä en oikein usko siihen. Siinä on varmaan joku historiallinen alkuperä. No niin, joo. No niin, siellä aloitti ensimmäinen puheenvuoro. Ei sitten. Jaa. No niin, missäs me ollaan tällä hetkellä? Mä en ole kyllä ihan varma. Entäs täällä näin? Mitäs me täällä tehtiin? Mitään juttu. Hyvä juttu. Tutusuttu. Tämä on mahtavaa. Ulkomailla. Elikkä tuommoinen pömpeli on tuolla ja sinne olisi varmaan tarkoitus kävellä. En tiiä. Tämä mies on Samppa. Se on tunnettu vupuukkana. Leo, älä lähde vielä mihinkään. Toivottavasti me saatu mennä. Samaa. Me ollaan. Joko se on käynnissä? On. Me ollaan täällä YK-hallintorakennuksissa ja me mennään tutustumaan tähän tuonne ympäriseen ja lopuksi me päästään suppailemaan tuonne kauppaan. Aha, no mitä sä tiedät YK:sta niinku etukäteen? No ainakin, että niillä on aika iso semmonen vastuu tuossa kestävässä kehityksessä. Ja sitten...